Uuden videon pari, osa 2. Superparkissa. Superparkissa ollaan jälleen ja ei tässä mitään. Mennään katsomaan ennen. Mä oon Viljo tää. Mä olin tää. Siis se jäi niinku ihan pientä vaille, et se olisi ollut joku ihan mini. Joten lähdetään vaikka alakertaa tällä hetkellä. Mä voin. Siellä on trampa. Hei, pausita. Elikkä nyt. Tervetuloa uuden video. Eikö siis? Ja hei, Sellertero. No. Tää on mun video. Tää on niinku minun video. Tää on mun video. Anna kamera mulle, mä kuvaan sua ja ja tuolla on meidän beissi. Tuolla on meidän beissi. Nyt ollaan tosiaan aika pirun korkealla. Mut näytä meidän beissi, se on tuolla. Siis kamerasta tää ei näytä varmaan niin korkealta, mutta oikeesti tää on joku 10-20 metriä korkealla, koska tää on yläkerta. Kato tonne alla. Tuolla on meidän beissi. Tuolla on meidän base. Tuolla näkyy mun Jordanit tuolla. Oi, valkovihreät. Mutta nyt vaihdetaan kameraa. Okei. Okay. Ja lähdetäänkö alakertaan joten? Okei, tässä ollaan matkunut tohon Liukamäkeen. Tässä on Viljo. Eli Proomas ja mä oon Sellertero, kun tässä nyt kuvaa. Eli soppa, jolla on iso perä. Ei perä. Elikkä nyt ollaan saavuttu tänne paikkaan. Näin. Joo. Ja. Joo. Ja tässä on Liukamäki. Lähden täältä ja Vilja tulee sitten perässä, kun mä kuvaan Vilja. Noniin. Lähetään. Ei joo. Mä tulen! Oota, älä! Joo! Joo! Mitä vitsi? Ei joo! Toi! Ei joo! Ei joo! No niin, minne lähetään? Alakerta. Joo, alakerta. Eli pausetus. Elikkä tässä ollaan matkalla alas. Elikkä joo, tää tulee tubeen tää video. Nää ei niinku tiedä, että tää tulee tubeen. No ei tiedäkään. Hyvä, että täällä on Mutta nää rappusit, niin nää on ihan hemmullen korkeat. Niin. Siis me joudutaan kävelemään tässä ihan sikana. Tosiaan nyt olisi varmaan hyvä hetki kertoa, että pistäkää like videolle ja tilkkaa kanava. Niin voi tehdä jatkossakin tällaisia videoita. Koska hän rikastuu. Menossa. Ei nyt enää laita. Äijä, tää on mun video. Joo. Mä teen oman video. Kerrot siihen, että Sellerteron video. Joo, kohta kun meitä tulee tilaa. Eikö tää on päällä? Mä en oo pois. Tässä ollaan. Nyt ollaan kohta tällä ykkösjutulla. Eli tuolla jossain joo. Tästä. Onko sulla päällä? On päällä. No niin, nyt ollaan tällaisella linjarannalta. Pikkuasten trampaa. Tero voi kuvata mua tästä. No niin, tee jotain hyviä temppuja sitten. Juu. Tää on muuten niin huono. Venä. Tää ei oo yhtään hyvä. Olisiko saitti? Ois. Hyvä. No niin, tehdään osa 2. Tää video oli sitten tässä ja tee vielä joku. No niin, moro! Potappa morjens! Hei. Okei. Osa 3 tulee kohta.